TPS ottaa murskavoiton Saipasta, kun ottelu päättyy lukemiin 7-0. Tepsillä on nyt kasassa 3 voittoa Saipasta. Seuraavaksi mennään TS-lehdistötilaisuuteen. Hyvät Facebook-liven katsojat, aurinautojen kuuntelijat ja toimittajat lehdistöhuoneessa ja ylhäällä lehdistöparvella. Tervetuloa seuraamaan TS-lehdistötilaisuutta. Tänäänkin otamme valmentajat yksittäin. TPS:n Kalle Kaskinen ensimmäisenä, tervetuloa. Ottelu päättyi 7-0. Joo, tulos on tyly. Voittaa sitten maalilla tai 7:llä, niin saa yhden kiinnityksen. Ja kuitenkin tässä nyt itselläkin oli 3. peli päävalmentajana, että en mä lähde tässä viisastelemaan. Mä oon koittanut lukea noiden viisaampien juttuja. Niin se menee, että nopeasti pitää oppia, nopeasti pitää unohtaa, nauttia tää ilta, tää hetki tästä voitosta ja sit mennään eteenpäin. Et tota, hieno suoritus joukkueelta ja 3. erä, vähän toisessa erässä joutuu korottaa ääntä, koska meillä ei kuitenkaan joukkueenakaan kauheasti ole playoff-kokemusta, niin meidän pitää ton pelin sisällä nauttia niistä pienistä voittavista asioista, on se sit 5-0 tai 0-5, koska mehän ei olla aikaisemminkaan muutettu peliä, vaikka me ollaan 2 maalia oltu tappiolla, niin sit piti vähän huutaa, että minkä piip takia me muutetaan 5-0 sitä peliä, ettei se vie meitä yhtään eteenpäin. Sitten tultiin back to basics 3. erää ja jämäkkää tekemistä ja loistavaa alivoimaa ja vahva maalivahtipeli ja hieno voitto. Jarkko Laitinen, Radio Aurinko. Maalivahtipelistä, missä vaiheessa oli selvää, että Rasse aloittaa tänään? En mä muista ihan tarkkaan sitä hetkeä, mutta sen mä tiedän, että meillä on 2 hyvää maalivahtia ja Osku on pelannut hyvin, voittanut meillä paljon pelejä ja nyt me saatiin Rassellekin tämmönen peli ja Rasselta aika kelpo esitys, niin kuin kaikki näki ja TV-lukijatkin voi katsoa, ettei yhtään mennyt omiin. Mut sellainen oli tavoite, että kun on lauantai, kotihalli, tiedettiin, että tulee paljon väkeä, niin me otetaan alusta saakka toi kotiyleisö meidän taakse ja siinä me onnistuttiin ja kiitos yleisölle, loistava fiilis. Me saatiin kaikki se, mitä lähdettiin hakemaan, eli huippupeli ja voittoa ja yleisö sai paljon maaleja, niin mikä sen hienompaa. Meillä olisi riittänyt 1-0. Sitten onko mitään päivitystä Tomi Kallion tilanteeseen? Mä oon sanonut päivä kerrallaan, niin mennään nyt päivä kerrallaan, mutta Tomppa on päivältä vahvempi ja perhana, jos me saataisiin vielä Tomppakin tuohon, niin meillä olisi ihan hyvä joukkue. Kiitoksia. Kiitos. Odottelemme sitten Saipan päävalmentajaa tänne aivan hetkenä minä hyvänsä. Lehdistötilaisuus jatkuu. Tervetuloa Saipan Tero Lehterä. Ottelu päättyy 7-0. No, se kertoo aika paljon tuosta tämän päivän pelistä, että jos nyt jotain sieltä haluaa poimia, niin näin käy, jos häviää lähestulkoon jokaisen 2 kamppailu. Kaikki varmaan näki peli. Niin, Etelä-Saimasta Kalle Sipiläinen. Muutama asia ja askarruttama. Harkitsitko maalivahdin vaihtoa missään vaiheessa? Harkitsin. Miksi et vaihtanut? Sitä varten, kun Tuohimo halusi jatkaa maalilla. Halusi jatkaa itse maalilla? Kyllä. Joo. Ajattelin vaan sitä, kun yleensä pudotuspeleissä, jos ottelu vaikuttaa, että se ratkeaa, niin tämä maalivahti huilaamaan ja kasaamaan itseluottamusta seuraava ottelu. Joo, mutta Tuohimo halusi jatkaa. Sitten toinen kysymys, että kokoonpanot oli myllätty, tai ainakin ilmoitettiin, hyökkäysvitjojen osalta, että on laitettu ihan uusiksi, mutta sitten aloititte kuitenkin ottelun näillä samoilla hyökkäysvitjoilla, joilla pelasitte. Se oli vähän ehkä vinoilu siihen liittyen, että kun nauraskeltiin aamulla, kun tuolla oli
TPS:n videovalmentaja katselemassa muistivihon kanssa meidän aamujäitä, niin vähän kikkailtiin sitä niin ei oikeastaan, eihän sillä mitään, kyllä hänen sieltä nopeasti lukee sieltä, kun katsoo ketä kentällä on, että siinä oli ja valitettavasti tänään oli myöskin, niin siellä oli vaihtoetu kotijoukkoilla ja ei me pystytä sen kummemmin vaikuttaa siihen. Kyllä. Mites tällaisen selkäsaunan jälkeen sitten joukkue kasaa itsensä seuraava ottelu? No, me kokoonnutaan huomenna aamulla ja käydään läpi muutama pelillinen asia ja sitten muutama henkisen puolen asia käydään läpi niin ei oikeastaan sen kummallisempaa. Et se pitää kuitenkin ymmärtää, että kaksin kamppailusta tämä peli lähtee ja jos se me niitä voitetaan, niin me ollaan aika heikolla. Se on siinä vaiheessa ihan sama, että pelataanko me tsekkiläistä trappia vai suomalaista trappia vai paineistetaanko me vai mitä me tehdään. Että sit se lopputulos on tollainen. Kyllä se lähtee, että pitää muistaa, että tämä on kamppailupeli, niin kaksin kamppailu pitää voittaa. Ja se ei sinänsä ole kauhean taktista yleensä, mutta on meillä muutama taktinenkin asia, jossa meidän pitää vaan onnistua, jos me mielitään kamppailuvoitosta. Miten saadaanko Carsoni kehi maanantaina? En osaa sano yhtään tällä hetkellä. Se on rehellinen vastaus. Okei, kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Olli Juolevi, onnea voitosta. Miltä on nyt maistunut playoffs-lätkä? Ainakin pisteitä on tullut ja maaleille olet päässyt. No, hyvältä maistunut. Kaksi ekaa peli ehkä vähän vaikeampi meiltä, mutta hyvät kaivettiin voitot niistä. Ja tänään saatiin ihan hyvä tulos ainakin ja tärkeät päästiin voittaa kotona taas. Tuntuuko, että olet saanut sopivasti vastuuta ja näytön paikkoja? Kyllä, että tässä joukkueena mennään. Että silloin kun mennään kentälle vaan, niin silloin hoidetaan oma ruutu ja se on hyvä juttu. Miten koet itse, että olet kehittynyt pelaajana Tepsissä? No kyllä varmaan monipuolisempi, että pystyy vähän paremmin puolustamaan ja kehittynyt semmoiset, että vähän miehistynyt ehkä, kun pääsisi pelaamaan miesten kanssa, että semmoista enemmän. Loistavaa, onnea vielä voitosta ja kiitos haastattelusta. Zach Budish, congrats for the win. One of the reasons you wanted to come to Turku was to get to play in the playoffs. How exciting is it to get to be a part of this? Yeah, it's great. We're off to a good start. Great fans tonight, so it was an exciting game to be a part of, and we got some bounces, and we played a pretty solid game, but I think there's room for improvement, and we'll regroup and get ready for game 4 on Monday. TPS has the best power play in the playoffs. How did it get so good? I don't know, it was pretty good in the regular season, and we worked on it a lot last week with the week of preparation, and we're clicking right now, so just when you have good feelings out there and can move the puck, then good things happen. So we got to keep doing what we're doing and get pucks on the net and find rebounds or nice shots or whatever to make it go in. Congrats for the win, and thank you for the interview. Thank you.